Moikka, mä oon Jenna. Mä oon yksi Suomen Cheerleading-liiton kouluttajista. Valmentajien yksi tärkeimmistä ominaisuuksista on hyvät vuorovaikutustaidot ja niiden avulla pääsee jo tosi pitkälle valmentajana. Tärkeää olisi siellä valmennustilanteessa kohdata jokainen urheilija yksilönä ja se alkaa ihan niinkin yksinkertaisella asialla, että sä tervehdit ja katsot silmiin jokaista urheilijaa. Siinä vaiheessa heille tulee semmoinen tunne, että saat edes kerran kohdannut heidät sen treenin aikana. Tärkeää olisi pystyä asettumaan sinne urheilijan asemaan, olla empaattinen urheilijoita kohtaan, kohdata urheilijat aidosti, olla 100% läsnä eikä ajatella jotain muuta siinä tilanteessa. Tälleen me päästään tosi paljon pidemmälle niissä vuorovaikutustilanteissa kuin sillä, että me sivuutetaan urheilijoita tai jotenkin kohdataan heidät liian nopeasti tai ei olla aidosti yksinkertaisesti läsnä. Tärkeää olisi myös, että kun sä kysyt urheilijoilta jotain, niin oota vähän aikaa, siedä sitä pientä hiljaisuutta ja sitten vasta menet eteenpäin. Kyllä aina joku yleensä vastaa jossain kohtaa. Älä oleta, vaan kysy. Eli jos tulee tilanne, että sä et vaikka ymmärrä oikein urheilijoita, että mitä he hakee, niin kysy mieluummin, kun teet itse omia johtopäätöksiä, sillä me vältetään monia noita väärinymmärryksiä. Parhaimmillaan se joukkuehenkihän on tosi hyvä ja se rakentuu sieltä vuorovaikutustaitojen kautta. Parhaimmillaan se vuorovaikutus on semmoista keskustelevaa, avointa ja myös turvallista.